Let's go. Jeps. Minkäs otit jonkun oluen? Mitä punaviiniä? Se on sitten Japania kohta. XD. Lonke. Epin. Lentokoneeseen on noustanut. Vittu takarivis maksa mitä maksaa. Toki on päästy taksissa olla. Let's go. Dodi! Päästy Japaniin. Japaniin hotellihuoneeseen nyt. Tämmönen mesta nyt tällä kertaa. Toki joo, sujuvasti lento meni. Piti olla joku parempi huone, mistä näkee Tokyo Skytree. Niinhän se tuolla sitten onkin. Ihan ok hotelli, ei varmaan mitään valittamista. Meikäläisellekin semmonen random huone, että tästä kun aukaisee oven, niin tossa on heti niinku toi poistumiskäytävä. Tulee niinku tossa noin, ja täällä on aivan saatanaan kuuma. 38 astetta täällä ulkona lämpötä. Lähdetään juomaan ja etsiä syötävä. Katsotaan. Vähän kevyempää vaihtaa päälle, nämä pitkät housut tukalat. Tuolla mä ajoin viimeksi Zhuhaita. Tossa kulmassa. Meidän se on varmaan just tuossa puun lähellä. Tossa on näköinen pieni puisto, niin siinä mä ajoin. Joo. Let's go. Lähdetään kävelemään Tokyo Towerissa sitten alas. Katsotaan minkälaista. Okei. Let's go. Muutama kerros tultu alaspäin. Hyvän kokoisia nuo pilarit tossa. Joo. Pienesti tuula. Tuonne lähdetään menemään. En tiedä näkeekö tosta aika heikolasti. Meitä taas. Locked. Hyvä kun tulin tähän pikkubaariin, mikä tässä kulmassa viime vuonnakin oli, niin käydään vähän juomassa lisää olutta täällä tämmössä mestassa. Ja tämmönen kulmabaari. Vessa oli tuolla yläkerrassa, niin kannattaa käydä. On tossa me hotelli joo. Let's fucking go. Kupi, donki. Hieman on kuuma. Aipa. Käydään kattoo Gundamia ja mitähän muuta museota etsimässä. Heinäsirkkoja tai jotain. Kunnon uutistelu tommonen ääni. What the hell? Siinä voi viilentyä. Siis ei oo semmosen tehneet.
Kompo. Mitä saa? Oi. Tää on Aika iso. Joo. Aika hemmetin iso. Tuota. Voita. Oi. Ei. Let's go. Kun korppikin siinä on. Hyvä toi silta kyllä. Mulla on kuumutukset. Alaspäin tuolla näkee. Aika vitu liian. Oliko 8? Siellä on meidän hotelli tällä kertaa. Ihan juna-aseman vieressä kävellet. Kova. No nyt se kai ottaa. Annahan mennä. Oho, oliko näyttö? Mie voin painaa sulle. No se painaa. Miksi se? Se rasiutuu nyt yhden jälkeen. Oh. Tämähän mennään niinku... Mitä tälle on käy? Ei on se levelöpanouksia. Saattaa olla vaan aika... No. Äitiö. Eri. Chick. Oi saatana se hämmennys lähtee. Ai. Ai. Kyllä se siitä lähtee. Käydään vilkaisen nyt on toi... mikä se on? Asakusa. Joku Tennochi. Käydään vilkaisen minkälainen se on. Tämmönen taas on näköjään yöaikaa. Turisti. Ei oo turisteja, ei oo. Täältä katuu. Muistaakseni tolla kadulla käytiin syömässä viimeksi. Mennään tästä tonne oikealle. Niin kuin äskeinen katu jo oikealle. Katsotaanhan mitä. Eiku Senjoji. Senjoji. No. Tarpeeksi lähellä. Se tarpeeksi. Tuolla se on. Hyvä vilkaisee. Let's go. Se käy. Siellä se on. Silli on meidän maamerkki nyt. Monta silliä mahtuu temppeliin niin. Mahtuu. Tafak. Sun pitää vasta painaa. Paina. Tonko. Se teki se. Anna nyt minulle. Näytähän Onko mitä tää se sakee? On.
Se on sake. Näytä mitä se nyt on. Mennään pois. No, Mikä? Oni. se on. Joku oni. Oni kuroshi. No ei tässä ole kovin paha jälkimaku ees. Se on ihan juotava. Oh. Se on yllättävän makeemma. Ike puro. Kuumahan on tullut. Kuola. Pelkään kuola. Saunasta tultu. Helvetin soija tulee täällä ulkona, mutta ei voi saunaksi sanoa. Pitäis bännätä toi saunasana, jos ei se toteuteta oikealla saunamaisella tavalla. Niin, pitäis kanseloida nämä saunat, jos ei se ole oikea sauna. Samalla tavalla kuin champagnea tehty, että sitä saa muuta kuin champagnea alueelta. Niin pitäis olla sauna ja sille pitäisi olla sertifikaatti, että millä sä saat kutsua saunaksi. Tämä oli minun mielipide. Avautuminen tähän iltaan. Mikä tää oli? Asakusa? Joku aka jotain. Mutta täällä me ollaan. Mutta kahtot. Akasakassa vissiin. Joo, Akasakassa on. No. Kiitos. Jossain tällaisessa paikassa. Pitää nyt varmaan tältä kilolta ottaa. Hyvä olut. Onko hyvä olut? On. Ihan vitusti noita hanoja tossa. Mikä helvettiä. Vakapiiro. Ei ota nyt syötävääkin, mutta ei kuule kyllä vittu yhtään mitään täällä. Tää on vaan olutta ja jotain syötävää. Eilen oli liian hauska, niin tänään ei voi olla liian hauska. Heikko olo. Sitten tulee ihan helvetin kuuma. 36. Kostosko tajuta. Täällähän palaa. Samaan näköinen. Ei siinä. Ei vittu minkä näköinen. Muuttaaks tää sitä vielä? Vaihtaaks se sitä? Eipä se vaihtaa. Kunnon trippi tommoinen. Ja tolla ei oo mitään. Se on se keisarillisen palatsi. Pallihauta jokonan, niin kiinni maanantaina, koska Japani. Lähdetään taas kiipeämään vähän. Mikä tää? Odavarin linna. Linnapiha ja jotain kaikkea muuta. Tuonne jonnekin me kohta mennään. Kunhan päästään tästä linnasta. Tuulee. No ihan vittu. Linnan piha tossa. Toki on jäät niinku tonne sitten jonnekin tuonne vissiin. Rantaa pitkin eteen. Niin. Mutta ei näy niinku Skytrilla tai mitään. Mitä vittua, tässä kato kameraständi. Voi pistää. Ai siinä kun kamerasta otti niin korjat.
Siellä se näkyy. Linnan huipputorni. Vallotettu. Se on nyt mei. Moottoritiet on ihan viereen tähän. Koska, miksei? On kävelysiltä vähän ruostissa. Tää on vielä tämmösen. Mä näin ristiin rastiin. Jossakin tuolla. Ei tuolla näkyy tuo Odavarikasta linna. Hakoneen. Käydään Ryökani kokeile. Se meni jyrkkä oli toi junamatka. Ja kävelykin vielä aika jyrkkä. Vittu kuin jyrkkä. Seisopa siinä. Oi vittu. Tää se täytyis testata kanssa. No niin. Hakoneen päästiin. Vähän huonaa saa. Siinä yhden paikka 2 muuta tuolla. Meillä on jääkaappikin. Let's go. Sä laitat tän lukkoon. Semmonen. Tällaiset näkyvät yöllä. Hyvin näkyy nuo Tokion valot, mutta tuolta takaa niinku vuoren takaa. Semmosessa paikka. Tuonne päin me lähdetään kiipeä. Lähdetään kananmulle. Ai se ihan raaka, kun toi on menetynyt kananmulle. Eihän se on, kun se on se ihana just. Ei no vittu. Lähtee alaspäin. Tämmöseen päästiin. Melkoinen mesta tuulla. Mitä? Alaspäin päästään? Tuolta lähdetään sitten alas sinne järveen. Vittu mikä mesta. Ai jotain munttereita. Jotain. Hökkäitä tuolla. Jotain on tuolla kyllä homma. Vittu tähän savuaa täällä satanaan vuori. Jep, tuolta tulee. Jep. Tuolta tulee tämmösiä kaasu. Nyt tuolta. Vuori sieltä. Mennään sitten alas. En tiedä, ihmettelin vaan. Onhan tuossa vitu ekonomin puolella samaa. Nonne. Sitten lähdetään se. Vittu miten paljon porukkaa tuolla oottossa. Ihan vitusti. Mennään sataamaan. Tuolla se tie menee. Liian kaukaa tullut.
Joku sellainen. Hyvät porrat. Mitä vittu? Tenossa oli tämmönen paikka. Tuonne me mentäis, mutta tässä on tää biitsi, niin hieman tuulee ja lämmin. Kävellä. No niin. Mennään kattoo. Vittu piä kiivetä. Maltaaminen täällä alkaa. Mennään kattoo merikynttilä. En tiedä, en oo sillä.